Erittäin loistavaa päivää kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään ollaan tämmöisellä pienehköllä syrjäisellä metsäjärvellä täällä Suomussalmella ja teemana olisi kalastaa ahventa ja haukkea vetouistellen ja mahdollisesti jopa heitellen. Laitettiin tuossa uistimet pyyntiin ja lähdettiin jo tuossa liikkeelle. Ei ole vielä mitään kuulunut, mutta ruvetaan oottelemaan kaloja. Vesistö on tämmönen hyvin kirkasvetinen ja huhut kertoo, että joskus jatkossa on aikaan tästä olisi kiloisiakin apporoita noussut. Niin lähdetään kahtelemaan, miten ukkojen käy. Niin, ensimmäinen kala kiinni. Tämä on tässä rapaalla ahven värityksessä. Kato tähän, minkä kokoinen kala tämä näkyy ole. Ahvenet saa näihin tunnustaa, että potkiuttu siihen malliin. Ei mikään mahdoton taija kyllä ole. Kato. Ahvehan se. Nui. Ensimmäinen abberi. Semmonen 100 grammanen. Laitetaan kasvamaan. Nui se lähtee. Päivä avattu. Ei muuta kuin laitetaan uistimet uudestaan pyyntiin. Jatketaan hommi. Joo, ollaan tässä nyt useampi tunti uisteltu ympäri järveä ja ei oo tuota syvään päältä kyllä kuulu mitään isompia kaloja ja tehdään pikkuinen muutos suunnitelmiin seuraavaksi, eli aletaan kalastelemaan vähän lähempää rantaa ja aletaan heittelemään lumpeikkojen reuna-alueita ja katsellaan, jospa se kala löytyisi sieltä sitten seuraavaksi. No niin, nyt on ahven kiinni. Ei ole kyllä iso tämä. Katohan, kun tullut melkoinen parvi tuli ahveni tuossa. Tuli tuon ahvenen mukana. Siinä oli varmaan semmoisia 200 grammaseja nuo isommat, mitä tuli. Päästetään tämä jatkamaan matkaan. Pikkuinen ahve. Katsotaan, jospa siinä isompi vielä olisi. Tosiaan heitellään tässä tämmöisen lumpeikko. Tässä on semmonen, mitä tässä olisi 50 metriä lumpeikkoa. Rannasta semmonen 10 metriä, niin tässä näitä ahvenia näyttäisi olevan, niin kokeillaan tästä kalastaa. Jos joku isompi löytyisi. Siinäkin hyvä näköinen kohta, niin heidät. Nyt on kalaa kiinni. Jos pitäisi lähteä nyt veikkaamaan, niin sanoisin, että haoki. Jos tämä ahve on, niin on melkoinen kölli. Kyllä tämä haolta näyttää. Eikä pelkästään näytä, vaan se on. Kunhan ei vie meiltä lottolippu. Ei ole kyllä iso. Iso tämä kaveri.
Nui, nyt se on kiinni. Pikkunen hauki. Olisiko puolen kilon kala? Dodiin, tultiin tähän 50 metrin eri kohtaan. Tässä on pari lumpekkoa vielä jäljellä ja aloitetaan tästä. Niin jos tässä ei mitään muuta ole, niin luulisi ainakin haukki oleva. On sen näköinen kohta. Että tämähän yleisesti tämä järvi niin melko tämmönen karun puolen, että ei tässä hirveästi heinikkoa muutenkaan ole. Tässä mitä on, niin nämä kyllä vettää haukkiin puolensa melko hyvin yleisö. Aika vähissä tänään kyllä ollut, mutta joku kuitenkin. Nyt on tos kalaa kiinni. Mahtaa olla hauki. Kato, hyppäsi kuin taimen konsanna. No niin. Semmonen. No niin, nyt ollaan viimeisellä lumpeikolla tässä ja tästä myös pikkuhiljaa alkaa siimat kiristymään. Nimittäin tästä jos ei tuu mitään, niin sitten on peli pelattu melkein, voi sanoa. Hyvä, että pohjii kalaa. Hei, kato. Hei! Onko hauki vai ahve? Äkkiseltä vaikuttaa kyllä hauelta vaan. Ei oo kyllä iso hauki, vaan hauki. Mikä tämä on? Haukihan se. Noin se. Ei tämäkään tuota ihan ennätyskalaa mitä voisi olla. Isompikin on joskus nähty. Onneksi ei pahasti kiinni. Nyt on kiinni. Nyt on kiinni. Haukihan se. Semmonen kaveri. Tähän vaappu irti, että saa kalaa jatkaa matkansa.
No niin, nyt on eväät nielästy kohti ruokatorvea ja käydä seuraavaksi läpi vähän tämän päivän saldoa, että mitä saatiin aikaiseksi. Ja tosiaan niin venehän pukattiin vesille siinä aamu 8 aikoihin ja lähdettiin uistelemaan pikkuvaappuilla ja erivärisillä lottolippoilla ympäri järveä. Ja olisiko semmonen 4 tuntia uisteltu ja saaliksi kertyi siinä vaiheessa vain yksi hauki ja yksi semmonen pienempi ahve. Ja tosiaan siinä huomattiin, että kalat on kertynyt tuonne melko lähelle rantaa lumpekkojen sekkaan. Ja sitten muutettiin taktiikka semmoiseksi, että laitetaan ankkuri pohjaan ja kierrellään noita eri lumpeikkoja heittelemällä. Ja sittenhän niitä kaloja alkoi ihan hyvin nousta. Semmonen, olisiko 10 haukkea ja parikymmentä ahventa tullut. Ja iso hauki taisi olla siihen 3 kilon pintaan ja iso ahven, olisiko ollut siinä 200-250 ramman välissä. Ja sehän tarkoittaa sitä, että kala oli semmoista ihan perusnormaalia koko luokkaa ja syönti oli ihan kohtuullista. Mutta ei siinä sen kummempaa tällä kertaa, niin mepä lähdetään uistelemaan vielä vähäksi aikaa ja lähdetään pikkuhiljaa kotiin päin. Niin kiitos kun katsoit videon ja palataan asiaan ensi jakson parissa. Ei muuta kuin morjentis.